Tänään tässä videossa me lähdetään testaamaan Tampereen parhaimpia ilmaisia aktiviteetteja, koska mä katsoin, että Googlessa oli aika paljon googletettu tätä, mutta sieltä ei oikeasti löytynyt mitään vastauksia siihen, mikä mua yllätti. Tänään lähdetään niitä kokeilemaan. Suomen parhain kaupunki. Yllättääkö se meitä vai ei? Joten lähdetään ensimmäisen paikan pariin. Ensimmäisen paikkanahan meillä on työväen verstas, ja tää on pala historiaa, siis todella iso historiaa. Siellä oli ensimmäisenä tämmönen liikemiehen näyttely, joka on ollut tosi merkittävä osa siinä, että Tampere on tullut. Se on ollut myös tosi läheisissä väleissä Urho Kalevi Kekkosen kanssa. Tää oli oikeasti aika hyvä. Tää on siitä merkittävä paikka, että tää on ilmanen todella monta erilaista näyttelyä Suomen historiasta ja niinku Tampereen historiasta, miten tätä on edes rakennettu. Esimerkiksi täällä Teollisuusmuseossa on tosi paljon 1800-luvusta 1900-luvun alkuun. Täällä on tosi paljon erilaista, että miltä esimerkiksi Finlayson on näyttänyt ja mitä tuolla on edes tehty. Ja on tuo vähän epäilyttävääkin. Esimerkiksi tuossa mulla tuli mieleen, että nuhat on. Jos vähänkään kiinnostaa niinku Tampereen historia tai Suomen historia edes, niin tänne kannattaa ehdottomasti tulla. Sitten täällä oli myös tämmönen työväentalo. Tässä on yksi legendaarisin ja ikonisin paikka. Ja miettikää, tää on Tampereen keskustassa. Nimittäin höyrykone. Ja tää on vielä alkuperäisellä paikalla. Ja tää on tuottanut siis kokonaiselle tehtaalle virrat. Ja tää on ihan sairaan kokonen. Tää kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa. Seuraavana paikkana meillä on Pyynikin näkötorni. Ilmanen tämmönen kävelyreitti, ja tää on siis todella siisti. Ja täällä on aivan sikaupeat näköalat. Tää on niinku keskustan lähellä. Ehkä joku kilometri, niin oot täällä. Tää on kyllä ihan sikamakee tää paikka, siis tästä näkee oikeesti satojen metrien päähän. Tää kannattaa ehdottomasti tulla katsomaan. Siis tää näköala on oikeesti ihan sairas. Täällä jos jossain mieli lepää. Ja kaikesta paras. Ihan täysin ilmaiseksi. Sitten kun sä jatkat matkaa tästä näin, niin sä pääset tänne kiertämään ympäri tämän kukkulan kokonaan. Seuraava paikka on ehdottomasti Kaupin alue ja tää jää, missä pääsee talvisin kävelemään. Tänne siis tehdään luistelurata. Tää on aivan hullun näköinen. Siis tänne kannattaa ehdottomasti tulla. Täällä on myös sellainen kahvila tuossa jään päällä, joka on aina aukisi. Sieltä saa vähän makkaraa ja muuta, mutta se on tosiaan maksullinen. Se on semmoinen vaihtoehtoinen, jos haluaa käydä vähän lämmittelemässä. Tänne kannattaa ehdottomasti tulla niinku retkiluistelee. Tai ihan vaan kävelee muutenkin. Tällä ei aurinkoisena kelillä, kun ei tuule yhtään sun muuta, niin tää on erittäin kiva paikka niinku kävellä. Pääsi aika monesta paikkaan, mutta esimerkiksi tuolta Mustalahden satamasta pääsee tuolta Rantatampelasta, Kaupin sieltä uivarannalta pääsee kanssa. Tästä pääsee oikeasti aika monesta paikkaa tänne. Seuraava paikka meillä on Tallipiha, ja jos sä haluat vähän jouluseen tunnelmaan vielä tälle helmikuussa, niin tänne kannattaa ehdottomasti tulla. Täällä on erilaisia puoteja, toki nämä maksaa, mutta näitä on ihan kiva vaan pelkästään ihastellakin. Mä löysin tällaisen hömpsypullon, mihin tarvii vaan lisää kirkas, ja se on siinä. Mä oon huomannut, että tosi moni aina käy vaan ihastelemassa täällä, vaikka noi puodit itsessään maksaa, mutta toi on niinku 1800-luvun henkinen kiva paikka, missä on mukava käydä. Ja suosittelinkin käymään kattoon. Täällä on yleensä hevosia myös, ja myös aasi, mitä on kiva käydä vaan katsomassa ja rapsuttelemassa. Ja muistaakseni tuolla on myös lampaita. Ja tämähän on siis ydinkeskustassa, ja täällä on myös tämmönen pieni kahvio, jos haluaa käydä. Nyt ollaan Hiedan rannassa, ja täällä on tämmönen katutaide puisto, mihin voi siis tulla täysin ilmaiseksi tekemään graffitteja. Tämä on vaan pelkästään jo tää, kun mä katon. Että tää näyttää ihan sairaan siistiltä. Mä en edes tiennyt, että Tampereella on tämmönen. Tästä tulee mielenkiintoista, mä voin sanoa sen. Täällä on tosi paljon tämmösiä kontteja, mihin saa vaan vedellä graffitteja. Nää on ihan saakeli upeita. Miksi ei tulla tänne näin tekemään näitä? Kun tää on ihan täysin laillinen paikka, mihin sä saat tulla tekemään. Ei tarvitse töhriä ympäri kaupunkiin. Mä ymmärrän kyllä, että niinku mitä siinä haetaan. Kyllähän ne hienoja on, mutta jossain kohtiin ne on vähän väärissä paikkoja. Ja tää on ihan ilmanen. Tänne voi tulla vaikka ihan kattelee ja ratikkaa ihan tossa vieressä.
Jos asuu Lielahdessa, niin tänne on niinku helppo tulla ihan vaan kävellenkin. Siis kattokaa. Huhhuh. Mä suosittelen, että jos olette Tampereen, niin tulkaa ihmeessä katsomaan näitä. Tuolla on näiden tiiliseinienkin seinällä ihan sairaita niinku graffitteja. En mä tiedä kyllä miten hitto ne on tehty. Ne on kyllä varmaan maalattu, mutta ihan saakeli hienoja. Seuraavaan poliisimuseo, ja mä yllätyin tästä, että tää on oikeasti ilmanen. Mä muistan, että mä oon käynyt tää joskus yläasteella viimeksi, ja tää on aika paljon uudistunut siitä, mutta jos kiinnostaa niinku poliisihistoriaa ihan 1800-luvulta tähän päivään saakka, niin täällä kannattaa ehdottomasti käydä, koska täällä on aikamoisia värkkejä kyllä. Tosi vanhaa esimerkiksi tämmöistä lynksiä, tosi vanhoja poliisiautoja, noihin pääsee osaan sisälle. Se on tosi tommonen mukava paikka. Tuolla näkee vähän sitä, että miten poliisit esimerkiksi ratkoo rikoksia ja miltä niinku poliisiasema esimerkiksi on näyttänyt. Tossakin mä pääsin itse asiassa ton poliisiauton kyytiin ja koin, että no nythän tässä ollaan niinku putkaan menossa. Ja nämä kaikki paikat on siis ihan täysin ilmaisia ja mä jätän ne osoitteet tohon videon kuvaukseen, joten käy ihmeessä ihastelemassa ja kerro omia kokemuksia, onko se käynyt näissä.